Tervetuloa uuden videopariin. Voitaisiin heti alkuun vähän katsoa, että minkälaista niistä Crownin vanteista tuli. Mulla on 3 vanteen keskiöä tuossa toisessa tallissa ja nyt 1 vanteen keskiö tässä tallissa, koska mulla on tässä nämä renkaat ja vanteen kannut ja lipat. Lähdetään sovittaa sitä tuohon vanteeseen ja katsotaan miten istuu. Tässä vaiheessa on vaikea sanoa, että millä se näyttää tuossa kun autossa kiinni, mutta katsotaan alustavasti, että minkä näköinen setti on kyseessä. Ja tosiaan kiiltävä mustaksi tuli, kiitos Elekolle, Järvenpää-toimipisteelle, Teemulle, joka otti työn vastaan ja maalasi nää ja hoiti mulle tähän himaan asti. Ja iso kiitos siitä. Elikkäs, tossa meillä vanteen keskiö. Tässä on meillä tosiaan lippa ja kannu, rengas on siinä päällä ja siitä sitten vanne. Ja katsotaan oikea asento. Noin. Eli siihen istuu se. Siihen tulee sitten kromipultit vielä paikalleen ja sitten keskilätkä. Katsotaan miltä ne näyttää. Siinä olisi nyt niinku pultit paikallaan ja keskilätkä paikallaan ja kaikki 4 vannetta kasata ja kokeilla sitten auto alle, että miltä näyttää. Vaikeet sanoa vielä tässä vaiheessa. Joo, ja kuten taustat näkyy, Brevis on täällä tallilla, eli työpaikat se on ajettu tänne kotiin. Se oli mulla yön tuossa pihalla ja siellä rengas tyhjänä, eli ei pidä ilmoin sisällä. Katsoa mitä siellä oikein on, ja tiivistää kunnolla ja antaa se kuivu kunnolla ja sitten ihmetellä lisää. Mut katsotaan sitä tossa myöhemmin. Mutta ei ole mitään sovittua tapahtumaa, missä auto pitäisi nyt olla, niin mä en jaksa stressaa tämän osalta. Tää saa nyt seisoo tässä ja tehdään tätä sitten, kun aikaa on. Eli no, koitetaan totta kai tuo vannehomma hoitaa kondikseen. Se ei nyt mikään jäätävä iso homma ole. Mutta katsotaan, missä vaiheessa tää on taas liikkeellä. Tosiaan viikonloppuna maalasin siellä VHT Sprinkle maalilla. Eli se Sprinkle Plussa, mikä tuli Strivelin automaalikaupalta. Niin siinä olisi nyt maali vedetty päälle ja se saa ihan rauhassa kuivuu siinä ja muita osia kans vedettävänä, ne mä vedän tossa myöhemmin. Öljypaluuputki, sen mä vedin tässä samalla nytteen ja pakosarja, niin sekin on vedetty, mutta se ei ole vedetty tuolla Sprinkle Plussalla, vaan se on flameproofil vedetty. Se on tässä, tää on tämmönen tasaisempi mattapinta. Sekin saa tuossa kuivuu ja sitten kun on aika, niin isketään tuonne autopuolelle kiinni. Tuommoista pientä hommaa tässä välissä tehty. Mennään kurkkaamaan tuonne toiselle autotallille, mitä pientä chaserin suhteen. En mä oikeastaan mitään ihmeellistä ole tehnyt, mutta käydään vilkaseen. Eli tässä tosiaan vielä noin 3 keskiöä, mitkä pitää asentaa tuonne paikalleen. Joo, eli kun mulle tuli tää uusi jäähdytin, niin se on nyt tähän paikalle asennettu ja haettu paikka, ja sitten sähköinen flekti kun on laitettu, niin se levy on modattu tähän kanssa sitten sopivaksi. Tuolla on tommoset parit holkit välissä ja joo, se mahtuu hyvin tuohon väliin. Ahtoputki on ajatus tehdä tuolta läpi sit suoraan tänne kaasuläppää, eli tonne tulee reikä. Ja pakosarjahan on nyt maalissa, se ei ole kiinni, imusarja on maalissa, se ei ole kiinni, niin tuolla on aika tyhjää. Nakutusanturin vaihoin tuonne, eli sieltä vanha anturi pois, sitten sinne tuli tuommoinen pultti tilalle ja siihen nakutusanturi ja sitten mutteri siihen kiristämään. Mutta se on sinne vaihdettu ja sitten toinen anturi on täältä poistettu kokonaan, koska yhdellä pärjää hyvin. Muuta ihmeellistä täällä chaserin kympussa ei ole vielä tapahtunut, koska en ole vielä ehtinyt sen parissa, mutta nyt olisi ajatus, että saisi hommaa etenemään. Sain pakosarjan maaliin. Se kun on kuivunut kunnolla, se saadaan sinne asennettu paikalleen ja siitä sitten pikkuhiljaa asentaa ahdinta paikalleen ja kaikkea muutakin hilpettä. Ja sama homma sitten imusarjan kanssa. Mutta katsotaan miten tää tästä sitten etenee. No niin, nyt mulla on yksi kasattu vanne tässä mukana. Ja tää viime syksyllä, ennen kuin talvivanteet laitettiin alle, niin tää rupesi tyhjentymään sitten ajan kanssa. Ja mä en ole tässä talven aikana saanut mitään aikaiseksi. Tässä on uudet renkaat päällä, mutta nääkin pitää vaihtaa pois, kun nää on vähän pullakumit näillä vanteilla.
Niin nyt mun pitää selvittää tänään, että mistä toi vuotaa ja saisiko sen sitten fiksattu kondikseen. Mut siinä on yksi kasattu. Ja sit Previksen manteesti irrotin eilen ton renkaan ja vähän jo kerkesi putsaamaan. Mutta. Täältä on nyt otettu siis pois noi silikonit. Sinne kuudet sikamassat laitettiin, niin eihän se kato kuivuneena ollut, kun mä lähdin ajamaan. Ja se on varmaan ruiskinut niin paljon sit tätä sikaa tuohon renkaaseen, että sitä on lähtenyt täältä pinnalta sitten. Ja se ei ole kunnolla kovettunut siihen pintaan, jonka takia se on sitten varmaankin niinku vuotanut läpi. Mutta mä putsaan tämän koko vanteen kautta altaan hion pinnat ja venän sinne uuden sikamassan päälle kunnolla ja sitten rengas päälle ja testataan. Joo, eli vedin nyt esipesuainetta tuon päälle. Se saa hyvin ton kuplimaan, niin tosta nyt näkee, että mistä päästään ilmaa. Eli renkaan ja vanteen välistä. Tää tulee useasta kohtaa snadisti. Mut nyt on vuoto ainakin paikannettu, että se tulee tuolta vanteen ja renkaan välistä. Eli tossa nyt näkee, kun on pelkkää vettä tossa reunassa, niin sieltä kuplii. Ja sama homma täältäkin reunasta. Joo, eli mä työnsin nyt ton vanteen ulkoreunan sisälle ja sitten rasvasin uudestaan sen vanteen reunan, että se rengas asettuu niinku kunnolla sinne paikolle. Ja nyt siinä ois, laitan taas vaahdot päälle ja ei puske ilmaa ainakaan mistään välistä. Se oli onneksi helppo homma fiksata. Noin. No niin, skidit kun on nukkumassa, niin on Crownin vanteiden alle vaihtoa ja toiselle puolelle mä vaihdoin ja katsotaan miltä näyttää tältä puolelta. Eli siinä on nyt vanteet alla ja joo, etupäätä pitää tiputtaa monta senttiä ja takapäästä kans jonkun verran. Mut Inkan mielipide oli, että nämä mustat on nyt paremmat mitä ne valkoiset oli. Mut joo, sen näköiset ne on tosiaan auton alla. Taisi olla tossa toissapäivän, kun mä noin vanteen keskiöt sain ja just maalaamolta saanut ne. Ja sit Inka ehdottaa, että joo, ne olisi voinut olla turkoosit tai joku vastaava. Sit mietit sillä lailla, että niin kuin vähän aikaisemmin voinut mainita. Mut mä en tiedä, että oliks tää läppä vai ei, mutta mä en saanut selkoa siihenkään vastaukseen. Mutta saa kelvata tämmösenä ja katsotaan sitten ensi vuodeksi, jos on tarvetta vaihtaa jotain, niin vaihdetaan sitten. Mut nyt nää menee mustana. Siellä putsasin vanteen pinnan kokonaisuudessaan ja join kaikki paskat tuosta pois ja reunat puhtaaksi. Ja siihen on nyt uusi tiiviste vedetty sikaflexilla. Ja annetaan sen kuivua tuossa ja laitetaan sitten rengas päälle, kun se on kunnolla kuivunut.